No niin, tänään puretaan Mersun vaihdekeppiyksikkö poikki. Näin minä sen tiedän. Elää, ota mallia. Ensinnäkin me otetaan tästä tämä poikki nää ikkä. Tämä lähtisi erikseen mutta kyllä se lähtee näin. Tuolta yksi pistoke irti ja tuolta toinen pistoke sitten irti. Noin ikkä. Sittenhän nousee kepakko tällä lailla. Sitten tiellä on tämmönen lukitus. Tuommoinen panta tuossa, joka pyörätetään kumminkoonpa se pyörät. Noin päin. Sitten repäästään keppi irti. Eli noin lähti keppi helposti poikki. Sitten otetaan tämä pois. Täällä on tämmöiset lipsit täällä sivussa, millä se lähtee pois. Poikki. Tämä voit irrottaa tai jättää tuohon sivuun niin roikku. Sopii se olemaan tuossa noin. No sitten ruvetaan purkamaan. Mitäs me puretaan sitten? Sitten voidaan tämä ottaa tästä poikki. Koteilo lähtee. Noitakinhan on erilaisia olemassa. T20 torksilla ruvetaan täältä irrottelemaan. No nuo voidaan tuosta. Tuommoiset pikkuruuvit on sivussa. Sama on tällä puolella. Yhden kerran olen tämän tehnyt, niin jo suurin piirtein muistan. Ja ruuvit mielellään talteen. Sittenhän lähtee nämä tästä irti. Oikaistaanpas tuo. No, noin. Ja sama tällä puolella. Noin. Sitten torksilla tuolta. Tuo koteilo irti. Aika paljon purkamista on, mutta sitähän nyt riittää. Sitten tuolta 1, 2. Tuolla on sivussa 3, tuolla on 4. Tuolla on 5. Sitten puretaan tuolta. Joo, eli tieltä lähtee tämmönen. Sitten otetaan tuo. Sivusta painetaan tuolta meeselillä, niin lähtevät irti nuo. Sieltä lähti semmonen. Sitten on tuolla yhdet torksit tuolla. Tuolla on torksit tuolla. Niin näillä suohan tämä tästä sivuun nostettu. Noin. Tämäpä nousuu tästä nyt sen verran irti. Mitä tarvitaan?
Ei välttämättä tarvii kokonaan irrottaa sitä äkkiä. Sitten nostetaan tämä tästä poikki. Tämmönen. Ja. Sittenhän meidän pitäisi keppiyksikkö irrottaa sitten siitä. Siellä on yksi sähköpistoke tuolla takapuolella tuolla. Sitten siinä on tuommoinen, tuossa on tuo kaapeliko se nyt on tuommoinen tuossa. Sitä pyöräytetään niinku paanasta ja pyöräytettä, jos suohan pyöräytettä. Noin. No. Vähän tuo irti. Noin. Se lähti pois sieltä. Sitten 30 milli avvanta tuolta pulttia poikki. Tuolla on yksi. Tuolla on toinen. Ja tuolla etupuolella on kolmas tuo. Sieltä lähti kolmas. Nythän meillä keppiyksikkö ruppaisi niinku irtonainen olemaan. Tällä tappaa. Sitten meillä on nousepas. Sittenhän meillä on tuossa tuommoinen sokka tuossa, mikä irrotetaan vetäisemällä poikki. Se lähtee sitä sivuun. Vetäisemällä pois, niin suohan tuo keppiyksikkö sitä poikki. Joo, sitten tuo keppiyksikkö pois, tai tuo sokka tuosta pois. Vetäistään ei hävitetä millään sitä. Pihillä on hyvää vettä, niin se ei lennä ympäri seiniä siellä. Sitten vetäistään kepuukkayksikkö irti, ja sehän on siinä. Joo, siinäpä meillä keppiyksikkö nyt olisi. Se alunperähän se on tieltä liimalla kiinni tuolta. Eli nuo saamat jollain veitellä aakin napsia, niin siitä se purkkaattuu. Mutta siellä on valmiit ruuvin paikat tiellä, mihin minäkin jo viimeis ruuvit lisäsin, että sain sen nippuun vielä. Puretaanpas vielä tämä tässä samalla vilimillä. Tuossa on se tämä vappati, sen sopi tänne. Tähän tämä pitäisi nousta meillä. Onko liima vähän tuon jähminä kiinni? Pikkusen on liiman jäntteitä tuonne jäänyt. No nyt.
Sen verran liima tuonne liimaan. Sitten siellä on sähköpistoke tuolla. Se aaki, niin se lähtee tuo. Kupuu sitä poikki. Ja tässähän se on kyleessä se vikkaantuva osa, mikä yleensä vikkaantuu. Kaete. Mistäpä minä tiedän. Minähän vaan puraan näitä. Pistoke siitä irti. Ja tuolla on kanssa 2 ruuvia. Tuolla. Ja tämä pitäisi sitten lähteä tästä näin. Sitten tuolla on 1, 2, 3, 4 ruuvia tuolla. Josta on pieni torksi kun etitte. Mikähän se tuon koko? Se on tosi pikkuinen. On joku tämmönen elektroniikka. Elektroniikka torksi on tässä. Niin. Tulikohan joskus jonkun, minkäs minä korjasin, lasten joku konsolijuttu se oli, niin sen korjausarjan mukana tuli tämmönen. Vahinko minä näytän johon, on mikään juttu. En nyt muista. Tämä lähtee sitten tieltä irti. Tuo lähtee tuosta. Tämä on vähän erinäköinen mitä 203. Tässä on tuommoinen luiska tuolla. Tai liuska, mikä tuolla. Tuossakaan ne on ne, mitkä niistä monesti vikkaantuu, näiden juotokset, näiden tunnistimiin. Tämä lähtee sitten tästä tällä lailla virta. Siinä se on. Tälle me jotain konstia vielä kokeilla, mutta siitä seuraavilla videoilla sitten. Tänään minä puran Mersun keppiyksikön poikki. Puraa sinä niinku haluat purkkoa. No niin, kiitos, hei.